Tehdäpä taas tällainen unpacking-video. Ja kaikki tarpeelliset asiathan tässä nyt taas olisi. Eli pussi ja sakset. Ja tällä kertaa käytiin fantasiapeleissä. Ja tuota. Mitäköhän tässä olisi? Taas tämmönen yhden käden unpacking ennätys tehdään, ja tämä on jälleen kerran valtavan haasteellinen haaste. Ei ole helppo. Siinähän se jo lukeekin pikkasen. Bam! Elikkä Dunkista. Dungeons and Dragons Essentials Kit. Kylläpäs valo kiiltää kamerassa. Elikkä. Sen näköinen. 2-6 pelaajaa. Aika jännä, että pääsee niinku Game Master ja joku muu onneton kahdestaan vetämään. Tässä setissä on mukana ohjekirja, seikkailu, posterikartta, Dungeon Master Screen, hahmolomakkeita, noppia. No katsotaan. Ja salakoodeja näköjään. Itse asia. Aukiaskohan tämä ihan sormi voi? Ei. Nyt kun tämän vielä saisi silleen, ettei naarmuutus kovin kappaa. Niin. Tuosta välistä lähtee. Se Nokian puhelimen unpacking oli kyllä paljon helpompaa kuin tämän. Onkohan sillä jotain tekemistä, että tämä on isompi? No. Puff. Noin. Ja sitten. Nouseeko nätisti? 12-vuotiaana. Onkohan minä jo 12? No. Silleen. Noppia. Punaisia noppia. Kaksi kappaletta, 20 tahokkaita. D6 on aika monta. Okei. Seikkailu. Onpa pelottavan näköinen lohikäärme. No, sellainen. Tässä varmaan voi kortteja kerätä tähän. Jee. Jos ei muista, minkä luvun heitit, niin tämmöisen kortin voi antaa koura. Mitäköhän tässä tehdään, jos tässä on enemmän kuin 9? Jaas, tässä on sitten tilat. A poisoned creature has disadvantages on attack roll. Okei. Okay. Jaa, tässä on vielä, kuinka tappelu menee. Tää on ihan jees. Tässä on sama asia. Onpa paha, jos näin käy.
Jaa, siinä on. Fiasko. Okei. Ne on aika lapsellisia. Cool. Eipä spoilata näitä. Magic itemeitä. Montako näitä? 9. Siinä on lisää. Näitähän on vaikka kuinka. Okei. Tässä on seikkailut. Ei vitsi, kartta. Yes, Forgotten Realms, Sword Ghost. Ja siinä on Phandalinin kartta. Maistu hän. Sääntökirja. Yllättävän paksu. Värikuvia. Onko? On täällä värikuvia. Ei sillä että nyt väliä, mutta... Damn. Mestarin. Suoja tai mikä tämä nyt onkaan. Okei. Cool. Mä veikkaan, että tässä... Saattaa loppuvihollisena olla jonkinnäköinen. Tai jossain vaiheessa tulla vastaan lohikäärme. On vähän se jostain semmoinen kutina nytte. Hahmolomakki. Ups, tuossa on koodi. Okei. Okay. Ne on ihan peisikkejä. Ja mainoksia. Nämä ne on tärkeitä. No, semmonen paketti. Fantasiapeleissä 30. Ja sukkeset Rital. Ja $25 olisi ostaa muualta. No joo, ihmetellään tätä. Jossain vaiheessa lisää. Moikka!